Muinainen maailma. Muinainen Kiina. Kiina on nykyisin yksi maailman mahtavimmista maista ja sen valta kasvaa yhä. Kiinan menestyksen avain on se, että se pystyi yhdistämään suuren maa-alueen ja turvaamaan sen rajat luonnollisten puolustusesteiden avulla. Pohjois-Kiinan tasanko on Kiinan sydänmaa, paikka, jossa kiinalainen sivilisaatio syntyi noin 4000 vuotta sitten. Juuri siellä kiinalaiset oppivat viljelemään maata ja valmistamaan paperia ja ruutia. Myöhemmin Kiina valloitti alueita ja laajentui pohjoiseen Keski-Aasian aroille ja etelään Etelä-Kiinan merelle saakka. Kiinan muuri pystytettiin puolustamaan Kiinaa hyökkääjiltä. Sen rakentaminen kesti useita vuosisatoja. Varhaisimmat osat ovat 2500 vuotta vanhoja. 21 000 kilometriä pitkä muuri on pisin ihmisen tekemä rakennelma maapallolla. Sanat ja ilmaukset. Kuvassa näet sanojen perusmuodot. Sana mahtava voi tarkoittaa upea, mutta myös vahva ja voimakas. Tässä on superlatiivi mahtavin monikossa. Yhä tarkoittaa vieläkin edelleen. Ilmaus menestyksen avain tarkoittaa tärkeää asiaa, jolla on suuri rooli Kiinan menestyksessä. Verbin pystyä jälkeen tulee verbi maan muodossa. Tasanko on laaja tasainen alue, maa. Tasangolla kasvaa ruohoa ja matalia pensaita. Verbin oppia jälkeen tulee verbi maan muodossa. Ruuti on nopeasti palava aine, jota käytetään muun muassa ampuma-aseissa ja ilotulitteissa. Valloittaa tarkoittaa ottaa omakseen, tulla hallitsijaksi. Aro on alue, jossa ei kasva puita, vain heinää ja ruohoa. Pystytettiin on passiivin imperfekti, verbistä pystyttää, eli rakentaa. Hyökkääjä on ihminen, joka hyökkää, eli tappelee, käy kimppuun. Varhaisimmat on superlatiivimuoto. Varhainen eli aikainen tarkoittaa ensimmäistä. Pisin on myös superlatiivimuoto. Perusmuoto on pitkä. Ihmisen tekemä tarkoittaa sellaista, jota ihminen teki.